entistä suuremmat perämoottoriveneet on yhä vaan kasvava trendi täällä Düsseldorfin venemessulla, sekin näkyy hyvin. Me katsotaan nyt kahta tämmöistä asuttavaa matkavenettä, niille molemmille on yhteistä, että perässä on 200-300 heppasta perämoottoria. Ensin tässä on Yamahalla varustettu Chanot Merifisher 1095, sen jälkeen katsotaan Parkerin 1100 Monacoa. 1095 on Merifisher-sarjan uusi lippulaiva. Se on kaikkeen suuntaan kasvatettu aikaisemmista Merifishereistä. Täällä on tutut elementit olemassa tässä veneessä, kuten syvennetty ja leveämpi styrboardin puolen sivukansi. Ohjaamossa on sivuliukuovi suoraan sivukannelle ja sitten tätä kansisalongin dinettiä pystyy muokkaamaan tuota etusohvaa joko osaksi dinettiä tai sitten kartturin paikaksi, eteenpäin istuttavaksi kartturin paikaksi. Yllätys löytyy vielä alakerrasta, siellä on kolme makuukajuutta. Markkerit tunnetaan Suomessa ja Skandinaviassa askeladeneina, mutta tämä 1100 Monaco ei kuulu askeladeneen repertoireen, eli se on saatavina vain Parkerina ja valitettavasti vain täällä Keski-Euroopassa. 230 000 euro hinta on starilla 11-metrinen matkavene. Se on lähtee, hinta on 2x200 Merkurilla. Tässä messuveneessä on vielä 100 heppaa per kone lisää. 40 solmua pitäisi mennä tämän liikkuvan kesämökin.